Tuleeko se ihan ok? No niin, ollaan täällä RST-stiilillä Nivalassa tällä hetkellä. Tää tuli mulle oikeastaan shokkina, että kuin iso tämä halli on. Ja sillä että nyt ollaan käyty Kempeleeseen ja sitten Pirkkalassa. Pitää muistaa sanoa, että se on Pirkkala eikä Tampere, koska siitä tulee muuten sanomista. Teillä on aika paljon putkia täällä. Itse asiassa kuulin, puhuit aikaisemmin, niin onko täällä Ruotsiinkin teillä lähdössä ja muuallekin tavaraa? Joo, nyt? Ruotsiin menee paljon puskureita tällä hetkellä ja lähimmät mitä tässä on, niin on tähän lähialueelle Oulaisiin ja kauimmat Japaniin, että laajalla skaalalla menee. Kyllä. Joo, ja sehän on tosiaan, niin täällä Nivalassahan teillä on sitten niin se pääpaikka, missä tehdäänkin nämä kaikki putket, eikö ole näin? Joo, tässä hallissa asennetaan ja varustellaan ja varasto ja sitten tuolla Tiilimaalla on se itse valmistus. Kyllä. Teillä on täällä tosiaan tosi siistit toimitilat ja aika paljon itsellä tilaa, että saako katsoa, niin tämä varasto on todella iso, eli varmaan pystytte vastaamaan aika hyvin tuommoisiin suuri osa putkia, mitä tilataan tai ostetaan, niin sitä löytyy hyllystäkin aika hyvin. Joo, kyllä perusrauvat löytyy hyllystä ja sitten tämmöiset spesiaalit tehdään sitten tuolla ihan tilauksesta räätälinä, kyllä. Se on ihan makia ja se on helppo, kun tuli tosiaan tänne, niin vito otettiin nosturille ja siinähän se lähtee valmistumaan, että siihen tulee meillä niin. Tiedätkö sä, mitä sinne tulee edes? 3 kertaa, eikä ollut 9-tuumaiset keulalle ja, joo, kyllä. Ja sitten on nuo kylkiputket laitettu jo aiemmin. Joo, ne laitettiin aiemmin ja sitten siihen tuli se rauta periaatteessa, niin kuin valorauta tuli sitten siihen keulaan, että saadaan ne laitettua nätisti. Ja mähän mietin kauan aikaa siinä, että pitäisikö se olla sellainen LED-paari, mutta kyllä mä oon nyt sen jälkeen katsonut kuvia, ja on se onni, että tuli laitettua nuo pyöriä. Kyllä se viton keulaan sopii komiasti, kun saa pyöriä kannut siihen sitten. Mutta joo, katsotaanpa, että miten tässä lähtee homma eteen, niin eiköhän se kohta päästään näkemään, että miltä se vito näyttää, kun se on lisää valot. Ja jossakin vaiheessa päästään testata, miten ne laserit ampuu sitten sieltä valua. Uskoisin, että tulee näkeen. On hieno. Nyt on makiat. Kerrotaan pikkusen näistä. Nämä on laserilisävalot. Eli laaseri se on paras. Siitä ei tarvitse niinku keskustella, tiiäksä, että kun puhutaan lisävalosta, niin se on laaseri on paras. Näissä on tosiaan aika näppärä, niin saa valita. Täällä on itse asiassa täällä on valmiina niin ledit, niin sä saat valita tuolla, kun sä asennat paikalle, että haluatko sä näihin keltaiset parkit vai valkoiset parkit. Me halutaan niihin valkoiset parkit, koska me ei haluta, että poliisi tulee ja antaa meille piiskaa näin. Niin meillä on valkoiset niissä. Ja tulee kyllä asiallisen näköinen ja sitten se niin kuin, mä ootan, nää on kesällekin, niin nää on ihan sikaa siisti mun mielestä näet, mitkä laitetaan nämä suojat tähän päälle. Ai että ne näyttää hyvältä ja tää musta putki on makia. Ai nyt mikä tässä nyt on vaan, niin nuot mun halogeenivalot, niin näyttää kauhialta. Ne ei oo hyvän näköisiä. Näkeekö nekin vaihtaa? Ne pitäisi jossakin vaiheessa vaihtaa. Jokohan mun kohta Teemu Peltola approved, kun mä oon tämmöstä vitua ruvennut Mersua tuunaa. Onkohan tykkääkään se tästä? Mikä auto sillä? Niinkö se, eikö se ajaa Teslalla? Se on kyllä ehkä vähän tekopyhää, kun se on niin Mersumies, mutta se ajaa Teslalla itse. Teslassa on paljon Mersu-osia. Mitä osia? Ai niin siksikö nekin vikoo niin paljon? Ei. Kyllä siitä tulee asiallinen tästä pelistä. Erittäin tyytyväinen. Miten se kun taasko tuli tänne, niin heti alkoi käymään myynti, että pitäisi lisää putkia laittaa? Niin. Siis joo. Me käytiin siellä Kempeleessä. Niin siellä päätettiin se, että okei, että me laitetaan nyt, halutaan tähän tämmöset. Niin siis valikoima on RST-stiilillä hyvä. Ehkä sitä kuitenkin vai sitten rupesi niin ajattelemaan, että kyllähän se pitää laittaa, koska siis se kuitenkin kun sä laitat nuot, niin sitten kun sä myyt sitä autoa, niin kyllä se ihminen, joka sitä kahtoo, niin jos se näyttää hyvältä, niin se vaikuttaa myös siihen myyntihintaan. Niin tämähän ei ole vain rahan tuhlausta. Tämä on tuunausta, millä auto saa jää hienomman näköiseksi, mutta samalla sillä nostaa sitä auton arvoakin. Että no oikeasti kyllä siistikko laittaa. Ja sitten, jos mä nyt katson johonkin törmää, niin nehän on lisävalot tämän takana, niin tämähän on tämmöinen törmäysrauta. Pystyt ajaa autokataukseen silleen, että niin, autokataukseen silleen, että töks. Pitäisi laittaa tuohon semmonen pikku kumiin, niin sitten voi sanoa, että tökäätä joka paikka. Tässähän ei ole parkkitutkija. Puskuri, alarauta ja takapuskuriraudat ja
Mä en lähde siihen. Mä kyllä tuossa niin itse asiassa niin kyllä myyntityö on mulle aloitettu jo, että mä luulen, että jos minulla tulee niin seuraavia juttuja tähän, niin se lippa tuonne taakse ylös, niin sitä mä oon vähän miettinyt, se jarruvalolippa, niin se voisi olla ihan asialla. Tuleeko liian rekka? Tuleeko liian rekka? Ei se ole hyvän näköinen, mutta kyllä mä haluan, että se on hillityt, mutta asialliset putket, niin mulla on sillä niin siinähän se nälkä kasvaa syöjänsä, mutta nyt mä luulen, että se rupeaa näyttää hyvältä, kun me saadaan ajettua se ulos. Sitten niin ostat uudet farkut, niin sitten niin ei kannata laittaa 4 tunnin kuivausrumpuohjelmaa, koska niistä tulee pienet. Mä tiedän sen, koska nämä oli mulla vasta jalasia. Nämä ei ollut tämmöiset pillifarkut, mutta nyt ne on pillifarkut. Muotifarkut. Ei ole enää oikein muotifarkut. Se siinä onkin. Mutta siis, joo, ei kannata pestä kuivausrummussa pitää 3 tuntia farkkuja. Niistä tulee pilalle menneet farkut sen jälkeen. Työhousut. Ei, me käytetään Helly Hansenin työhousuja. Aina kun muistetaan. Ne muistaa aina siinä vaiheessa, kun sotkii omat niin pyhähousut, että miksi mulla ei ole työhousut jalassa. Ei kyllä nykyaikana. Niitä tulee muuten varmaan kohta lisää. Niitä varmasti tulee kohta lisää, että me ollaan katsottu koot, niin saadaan ensi kaudelle sitten uudet tuoreet hienot kamppeet. Car Vertical koodilla Motorsport, eli muistakaa käyttää sitä meidän koodia, jos te etitte auton historiaa. Eli se jeesaa meitä, jos te käytätte sitä, niin koodi Motorsport. Täällä olisi Audi S4, matkamittari vaatii huomiota, vahinko tapahtunut. Täällä on itse aika kauan sitten, 2013, eli nyt niin jos ruvetaan miettimään, niin 11 vuotta sitten otettu tämä kuva, kun tämä on kolaroitu, eli löytyy yllättävän vanhaakin historiaa. Sitten on 2018 komien näköisenä ollut S4 Audi, mutta esimerkiksi S4 Audi on semmoinen, että sehän tulee olemaan jonkunlainen keräilyjuttu jossakin vaiheessa ja Maki ja Pirssi, niin kyllä se on mukava, kun on ostamaan sitten autoa, että tietää se auton historia. Samoin myös täällä näin, niin 193 000 kilometriä on ollut ajettu, niin sitten se on pyöräytetty tuonne 125, eli kilometriä on myöskin ruuattu. Niin silloin kun olette ostamassa autoa, niin muistakaa tarkistaa auton historia. Tai jos teitä kiinnostaa oma auton historia. Ai ettäkö ne näyttää hyvältä. Kato niitä. Ne on hienot. Tuossa tulee oikeasti ihan viimeisen päälle. Mä haluan nyt päästä sen tekemään, että kun joku kaveri tulee vastaan, niin räpeyttää pitkiä, niin kaikki sokaistuu siinä ees. Sokaistuu päivälläkin. Niin, päivälläkin sokaistuu. Mutta meillä on mahtavia uutisia. RST Steel jatko meillä sitä alennusta, eli huhtikuun loppuun ajan, niin -15% koodilla Mika15, eli se on RST Steel ja RST Lights verkkokaupoista. Ja niistä löytyy sieltä RST Lightsin verkkokaupasta, kohan se nyt löytyy, vaikka toisesta verkkokaupasta, niin löytyy myös autohoitotuotteita ja vaikka mitä, eli sieltä löytyy vaikka pesäpallomailaa, minkä saat laittaa semmoiseen hienoa sinne, niin kaikista tuotteista on -15%. Ja muistakaa sitten käyttää just esimerkiksi laservalua, että kun haluaa hyvät valot itselle, niin saa oikeasti niin se 15% on hyvä alennus, niin saadaan teillekin sitten vähän jeesiä siinä, niin se on hyvä juttu. Mutta nyt lähdetään pihalle katsomaan, miltä se näyttää, kun ajetaan pihalle. Ai näyttääkö ne hyvältä? No näyttää. Kato sitä. Tämä se on mukava tuunata pakettiauto, kun se tulee helposti ja nopeasti. Vähän nuo halogeenit on jotenkin tollaset. Ne on vähän köpöt nuo halogeenit, kyllä joutuu päivittämään. Eli tuunaus pitää jatkoa. Ja sitten samalla, niin mä katoin tuolla, niin katoppa kun niillä on omansa, niin nuo takaputket. Niin ehkä mä haluan sittenkin ne takaputketkin tähän. Ne näyttäis hyvältä. Hyvää päivää ja tervetuloa Frozen Ringille. Frozen Ring. Saariselällä sijaitseva, niillä on tämmönen karttingratasysteemi tässä ja mehän ollaan päästy tiimin kanssa sitten tänne mukaan ja meillä on ollut tosi kiva päivä. Siis niinkö täytyy sanoa, että pitkästä aikaa on ollut sillä, että en oo kaivannut puhelinta ollenkaan taskusta ja on koittanut vaan nauttia. Me ollaan käyty kelekkailla, me ollaan 4 tuntia ajettu tuommoisilla syvän lumen kelkoilla. Eli ensimmäistä kertaa mäkin pääsin ajamaan tuommoisella kapiakeulalla. Se oli kyllä tosi kiva. Mulla oli 850 oli millä mä ajoin menee ja
Päivä on aika pitkällä, väsyttääkin jopa jo. Me eilen tosiaan saavuttiin tänne, silloin radan huolto menossa. Me päästään sitten ajahan karting-autoilla, eli se mikä meillä täällä on kilpailu. Eli meillä on ihan riftin kilpailu täällä sitten. Se on kylläkin huomenna sitten meillä, mutta ollut tosi hienoa olla täällä ja tosi niinkö tervetullut olo on ollut meillä täällä. Ja täällä päästään nähdään kaikkia riftinkin ystäviä ja kaikkia semmoisia, ketä ei yleisesti ottaen nähdäkään muuten kuin kisoissa, niin se on nyt vähän erilainen ilmapiiri, ne on kyllä kiva. Ja Finjektori on tämän tapahtuman pääyhteistyökumppani. Ja Marko on täällä ja se on mukava nähdä. Finjektori on monen mukaan. Muistakaa käyttää sitäkin. Mutta tosiaan Frozen ringillä alla. Nyt mä lähden käymään tonne sisälle silloin ohjaajokokous. Saat vaan tässä vähän yhden jälkeen. Kehikorpi, älä nostele sitten. En nostele! Hei, me ollaan kolaroitu muuten! Niin ollaan. Mutta mulla oli technical fault. Niin kolaroitiin, joo. Nyt et nostele. En mä nostanut silloinkaan. Niin. Auto nosti. No niin, nosti. Se oli hirviä floppi. Katopko, tää on siis... Täällä aletaan ajoa sieltä sen verran mukava, että se olisi aivan siinä kinttaille, jos joku pitäisi vähän kypärää paikalla, niin voisi ottaa vaikka päiväuneen. Ja mä tein tämmösiä pieniä säätöhommia tässä. Täällä on näitä polkimissa, niin tuolla näin, niin tässä pystyy nostamaan tuon tonne ylös, niin paljon parempi fiilis tuli siitä, kun mä käänsin tuon. Vähän nousee polvet lähemmäs, mutta on silti parempi. Mennään! Vittu mennään! Mutta on kiva tulla. Nyt on voi kysyä. Jako! Mitä muista? Miten se voi kertoa? Mikä fiilis? Fiilissä. Hyvä. Hyvä fiiliä. Siis ihan hullu hauskaa. Siis tosi hauskaa, en ois uskonut. Siis tosi hauskaa, oikeesti sai vaan nauraa tuossa. Siis tää oli vaan helpompaa auto, me heittää vierekkäin luisuskus tuolla. Tuo on sika hauska. Siis tää oli tosi hauskaa. Ei sitten niin looginen auto voi olla. Tuota oli tosi Ihan hyvin. helkutin hyvä ajaa. Uskomattoman helppoa ja mukavaa. Mun sarvetta vaan jää sun Niin on muutenkaan. munkin. Nyt on pitkällä putkella. On töttere. Michael, Kyprokman, what you think about the pitkä putki? Pitkä putki. It's very good. I don't know what it is. It's this long tick. Longest lens. It's okay, but shaky. Is it because of the camera or the man behind the camera? I think it's the man. You have to have had good hands. Yeah, the right touch. You know it. I know. I have seen this shit. Too much. Oi. On kiva! Sieltä tuli vähän kolareita jo. No pikkasen!
Puskee meillä vehkee. Vitu alkaa olemaan takaa. Ihan sama juttu sulla oli äsken, se puski ihan samanlainen. Kato, ottaa tuolla, kun nyt mä kävin ehkä liian ylhäällä, mä luulen, niin se otti kato pitua, niin se heitti Se sitten ottaa, sen takia, joo. että pitää, se on niinku ihan napsua Joo, alaspäin. nappula alemmas pitää ottaa, kyllä. Ja se teki just samalla. Aika siistiä. Keli on kuin morsia, kato. Kaipros! Mikä siinä on? Nolla auto. Kuule pojat. Tässä on Juha, niin kato, mulla on punasta. On punasta. Uupuu täällä. Onhan siinä. Ei, se on ihan menee ihan tyhjä. Kyllä se jarruttaa, paina. Jaa. Nee! Joo. Tyhjänä toi takarengas, tuu parikolle vaihdetaan auto. Joo. Let's arrive. Amazing 360. Maybe next time I need to warn you. Miten Dennis? Tiedätkö mikä olit siinä? Mulla jarrutuntuma ei yhtään. Tiedätkö, se tiedätkö, oli niin kuin olisi tyhjä pedali. Tiedätkö, niin erittäin hankala. Siinä kun meinaat pikkasen, sä et tiedä missä jarru on. Mutta se jarrutti kuitenkin sitten kun painaa. Jarrutti, mutta ei mitään tuntunut. Se siinä oli vaan tossa autossa, 99. Joo, siinä eri toi jousi, niin se on kevyempi. Joo, se on kevyempi. Niin, yleensä tiedätkö, se on niin kuin raskaampi mitä enemmän painaa, mutta tuo oli, mä en saanut sillä vetroja, ei sujuu. Tossa kun piti pikkasen säätä, niin sit jarrut ja liikaa sit pyörähti. Mutta meillä oli ajoa tasa. Hää? Nyt lähdetään saunan lämmitykseen. Nyt lähdetään. Hyvää huomenta. Good morning. Me ollaan käyty aamupalalla tuolla hotellilla ja nyt alkas, meillä oli ohjaajan kokous kello 9 ja käytiin läpi viimeiset jutut siellä ja nyt masut täynnä lähdetään sitten ajaa. Meillä on treenit ensin ja treenien jälkeen on sitten niinkö lajittelut. 11. 11 lajittelut. Aurinkoinen päivä tulossa. Tästä tulee hyvä päivä. Näyttää aurinkoiselta. Kyllä, se rupeaa paistaa. Ottaa pikku hetken, niin sitten rupeaa paistaa. Kato, Denniskin kahtoo ja kato peililinssiä päähän. Niin. On. Mä oon muuten Ale tähän sun haalariin, niin mä oon syönyt pikkusen sitten sinappia tähän. Eihän se haittaa. On sillä syöty joskus ennenkin. Siinä on poropoikinen. On siinä poroja. Oo. Nyt lähdetään kisoihin. Yes. No niin. Let's mennä. Let's man challenge. Täällä ohjaustehoskin ruvennut antautua tästä autosta. Ja sitten Tennikseltä on ruvennut voimat loppu. Manuaali ja sitten lähdetään. Ei se vaihaakaan. No niin. Se on saavuttu tänne Browseringille. On Mä en tiedä saanut. miksi kuskit seisoo vielä tuolla penkalla ja miten mitä se on ajamassa. Niin, tiedä sitten. Täytyy tiedä. käydä katsoa mitä sillä meiningillä on.
Nyt lähdetään ajaa. Päivä Kareen. Päivää käy. Fiilistele sitten auto, että onko 2-2 oikein. Joo. Niin meillä on F2. Liukas auto. Onko liukas? Nosta ihan hulluna sitä tuota ylämästä, kun tulee alas. Pitää nostaa tosi paljon, kun tulee alas tuolta. Se on niin liukas. Oli tuo viimeinen tosi hieno. Joo, pitää vaan nostaa tarpeeksi. Se oli näköjään tosi liukas tuo rata. Tää auto on liukas. Mitä sulla on laskea pedali tässä kaasussa? Se on parempi tatsi, kun se on hollillaan. Kato nyt kun kato se kääntyy, kato nyt sillä niin se ei oo hyvä. Ei pakko olla näin. Painapa kaasua, meneekö kaasu pohjaan? Joo, menee. Otetaan me nippusit. Aina nippusit, eikä me kovari. Aina yksi tippari sitä. Pakko laittaa yksi. Yksi aina vielä. Tässä on vähän fiilisääntäkin. Aika mä meineitä vähän. Eikö mennyt aika optimaalinen ja... Niin oikeesti. Sitten oli liikaa vitua, ei Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Makiako paistaa aurinko. Ai että. Hauska fakta irokeesimiehestä, niin 30 kun on pakkasta, niin sitten menee karvalakki. Silloin pelkästään luonnonlakki niin, tai sitten karvalakki, mutta pitää olla 30 pakkasta, että laittaa sen päähän. Not heavy. Really bad. Slippery. Yeah. But it's same for everyone. But this cart is really bad. What you was driving? 99. It's really bad. There is no grip at all. I couldn't catch anyone. Same was the car what I was driving. Yeah, what you had? 22. 22. Yeah, But it was still good to drive, so in the qualification I think it's... Ah. No. 77 is for the best. Yeah, it is. Keskikorpi vastaa huutoon. Ja kato, aivan nuolemalla tuo kakkostoppi. Niin sinne saattaa olla allu ihmisen. Keskikorpi tuulettaa jo valmiiksi.
Kuka keskikorpi? Pisteet. 93, 93 points! Se on päivän pohjat. Siitä varmaan rokotettiin. Paljonko se otti pisteitä? 93. Aivan 95 veikkasin. Mulla vähän kutoskilippi osuu seinään perään, niin ne rokotti sieltä. Mones mä oon? Kärki. Koko päivän kärki. No niin. Hallu, sun pitää laittaa vähän lisää. Niin, mutta kato, kyllä se siellä kakkoskierros. Niin joo. Mäkin jätin kuitenkin vielä muutaman pisteen sinne. Niin, jätitkin. Kerrankin onnistui ihan tuurilla. Ei koko viikonloppuna kertaakaan onnistunut, niin nyt onnistuu. Me katsottiin tätä. Oliko hyvä? Aivan vitsi, aivan mahtava. Tule tasa-apulle, niin tässä on alusta kunnossa. Tämän päivän pohjat 93 tällä hetkellä taskussa. Lähtee hakemaan parannusta. Tulhan isolla leveällä. Kakkoselle kulma ainakin on kohdillaan. Sitä on jopa vähän liikaa. Mitä tapahtui, Mika? Ihan tuommoinen pikku lipsahus kävi siinä, mutta mies jatkaa matkaa ja häpeää siellä. Oi herratun aika ja ammattimies piti olla. Miten se tällä lailla? No ei se mitään, siellä on makiat pohjat. Siitä on hyvä lähteä kaaviota perkaamaan. Hyvin vedetty, mä jätän samalla vehkeellä. Mennäänkö hyvin tämä? Zero point. Zero points! Yes. Miten se nyt tuolla lailla pyörähti? Siinä oli Oliko yrkkä? Lähtisin kyllä ajattelee sillä, että Allu oli varmasti tiputtanut tuonne jotakin öljyä. Ihan varma. Seuraavana vuorossa. Dennis roikottaa sieltä ykköseltä kakkoselle. Kiva oli. Vitsi tuo keula on tossa. Ei oo tekniikasta kiinni. Niin kuin mä sanoin. Rupes heti autoa moittimaan. Joo. Ei pitänyt olla autosta kiinni. What tire pressure is driving? 08. And you? 10 psi, it's like 0.4. Same as Oman, you know. How much boost? Jako says is less than 1 bar is not good. Natural aspirated. So Yeah. Big V8, yeah? yeah. Oscar is You know you need big engine because I'm big, you need power. Good to go! Bye bye. Here we go! Yes. Keskikorpi ja Krokeris. Ja aivan puskurissa kiinni. Sieltä tullaan ja nyt tullaan komeaa kovaa. Aivan kiinnostuneena jätkät siinä. Onko sitä sitruuna? Keskikorpi takoo. Ja keskikorpi ottaa vauhdikkaasti. Ykkösen ottaa jopa vähän liian vauhdikkaasti. No ei aivan, siihen tultiin kyllä nätisti. Jako vähän nostelee käsiä, että what's going on? No kohta se selviää.
pohjassa, että nyt mennään eikä meinata. Härmänjätkä näyttää jatsin mallia. Ei tule helpolla, ei tule kevyesti. No joo, Siinä oli Entrysä oli vähän heikko tilanne. Meinas vähän mennä tuonne pitkäksi, niin sitten osui vähän seinään, mutta mä annoin Chasessa kyllä kaiken. Ja Chase oli hyvä, erittäin tyytyväinen on kilpailuun, että se oli semmonen päivä. Mä veikkaisin, että olisinko mä loppusijoituksia sitten 6 tai 5. 5, joo. Koska Randalla oli ainoastaan mua edellä lajitteluissa, niin mä olin periaatteessa korkein lajittelija ja sitten Tokkasessa kun tippuu, niin siitä tulee 8-5, niin mä olin 5 tässä kilpailussa. Kyllä. Ei se mitään. Hauskaa oli, aurinko paistaa, niin kaikki hyvin. Kohta jälkipeleillä. Niin. Kiitokset vielä Frozen Team.